Tervetuloa kestävien energiaratkaisuiden pariin ja sen aurinkoenergiaosioon. Eli edellisessä videossa käsiteltiin järjestelmiä ja tämä on jatkoa sille videolle ja tässä keskitytään paneelien suuntauksen ja kallistuskulman vaikutukseen järjestelmän tuottoon. Eli yksi merkittävimmistä suunnittelijatekijöistä on tässä kyseessä. Eli käytännössä tässä kuvassa on esitetty eri kallistukset sekä suuntakulmat. Puhutaan myös atsimuuttikulmasta, eli silloin käsitellään ilmansuuntia. Etelähän oli se optimaalinen suuntakulma. Ja siitä sitten kun poiketaan itään tai länteen, niin tuotto pienenee. Ja silloin kun näitä esitetään kulmina laskelmia varten, niin kun mennään itäänpäin, niin meille tulee negatiivinen suuntakulma, ja kun mennään länteenpäin, niin tulee positiivinen suuntakulma, ja tuo etelä on siis 0 astetta. Eli 100% ajatellaan olevan sen saatava maksimituotto, eli periaatteessa silloin, kun ollaan suoraan etelään ja 45 asteen kulmassa. Eli käytännössä tuolla, jos joudutaan hieman poikkeamaan tuosta etelästä, niin vielä lounas kaakkosektorikin näillä optimikulmilla, niin tuotto ei laske kuin 10% noin karkeasti arvioiden. Ja sitten kun mennään itään ja länteen tai pystympiin pintoihin, niin silloin tuotto putoaa jo merkittävästi enemmän vuositasolla. Paneelien kallistuskulmaa säätämällä voidaan vaikuttaa siihen, että paljonko järjestelmä tuottaa minäkin vuoden aikana. Eli silloin, kun ollaan siinä 40-45 asteessa, niin ollaan täällä Suomen olosuhteissa lähellä optimikulmaa. Kulma tietenkin vaihtelee hieman paikkakunnan mukaan ja tietenkin, jos ajatellaan globaalisti, niin silloinhan nämä kulmat vaihtelevat merkittävästi maantieteellisen sijainnin mukaan, mutta Suomessa 40-45 astetta on sellaiseen ympärivuotiseen tuottoon ajateltu optimikulma. Silloin kun mennään matalempiin kulmiin, eli käytännössä alle tuon 35 asteen, niin silloin tuotto painottuu erityisesti kesäaikaan ja vastaavasti taas kun mennään korkeampiin kulmiin, eli yli 50 asteen, niin silloin saadaan enemmän tuottoa siellä syys-kevät kaudella ja sitten hieman vähemmän siinä kesäaikaan. Eli tämä sama kallistuskulmateoria pätee myös sitten hyvin pitkälti näiden aurinkolämpöjärjestelmienkin, eli keräinten asemointiin. Eli näillä, kun lähdetään järjestelmää suunnittelemaan, niin saadaan eri ohjelmissa kulmien perusteella se järjestelmän tuottoarvio ja kulmaa muuttamalla voidaan sitten tarkistaa, että miten se vaikuttaa siihen kokonaistuottoon milläkin kuukaudella. Sitten mitä etenkin näissä aurinkosähköjärjestelmissä pitää välttää on tämä varjostukset ja varjostusten vaikutus. Eli jo pienetkin varjostukset vaikuttavat merkittävästi tähän järjestelmän tuottoon. Eli jos yksikin kennoista varjostuu, niin sen varjostuneen kennon yli vaikuttaa negatiivinen jännite ja se alkaa sitten kuluttamaan muiden kennojen tuottamaa tehoa. Jos havainnollistetaan sitä kuvilla, eli jopa se yhden moduulin osittainen varjostus huonontaa merkittävästi tuottoa, ja sitten se varjostuksen aiheuttama haitta riippuu useista tekijöistä. Eli paneelin tyypistä ja sen sisäisestä kytkennästä. Eli se ohutkalvohan ei ollut niin herkkä varjostuksille kuin mitä esimerkiksi kiteinen pii. Onko se varjostuksen tyyppi, mikä sinne paneeliin osuu, niin onko se pehmeä vai kova? Ja kuinka suuri se varjostettu alue on? Eli tässä on esitetty ensimmäisessä kuvassa esimerkkejä siitä, että kun
paneelin osuu osittainen varjostus, niin tuollakin varjostusmäärällä, vaikka se ei prosentuaalisesti koko pinta-alasta ole suuri, niin tehohäviö on 50% luokkaa. Ja täysi varjostus, eli kun tuolla sitten nuo kennot peittyvät varjoon kokonaan, niin tehohäviö on jo sitten 100%. Eli jos verrataan monia yksikiteisiä paneeleita, jotka on niitä perinteisiä paneeleita, kun puhutaan aurinkosähköjärjestelmien paneeleista, näihin CIGS, ohutkalvoteknologian paneeleihin, niin havaitaan, että näillä varjostusten muutoksilla, varjostusten vaikutuksilla on merkittävä ero näiden eri paneelityyppien välillä. Eli käytännössä, jos katsotaan noita yksi- ja monikidepaneelien varjostuksia, niin siinä se tehohäviö on jo useiden 10% luokkaan pienelläkin varjostuksella, ja sitten kun se varjostus kasvaa suuremmaksi, niin jo puhutaan lähes täydellisestä tehohäviöstä. Ja vastaavasti sitten taas näillä CIGS-moduuleilla, niin vastaavat varjostukset vaikuttavat huomattavasti vähemmän siihen energian tuottoon siinä järjestelmässä itsessään. Eli siellä varjostusten tehohäviö on 10-50% näissä tapauksissa. Eli tällä on myös merkittävä vaikutus sillä teknologialla, paljonko ne häviöt todellisuudessa ovat. Se, millä näitä varjostusten vaikutuksia näissä perinteisissä monia yksikidepaneeleissa voidaan pienentää, on käyttämällä näitä ohitusdiodeja. Ja yleisin kytkentä siinä on, että paneelissa on 3 diodia, jolloin se paneeli on jaettu 3 yhtä suureen osioon. Eli silloin kun se yksi osio varjostuu, niin tämä ohitusdiodi ohittaa sen osion, koska muuten tämä koko tuotanto romahtaa. Eli kun se oli sarjaan kytkettyjä paneeleita, niin se tuotanto putoaa suhteessa siihen yksittäisen paneelin tuottoon. Ja silloin siitä varjostetusta kennosta tuli se tuottoa syövä kuorma. Eli ohitusdiodeilla voidaan jonkin verran vaikuttaa siihen, että paljonko ne varjostukset kaiken kaikkiaan järjestelmän tuottoon vaikuttavat. Eli tässä havainnollistava esimerkki. Eli ajatellaan, että meillä on 4 kappaletta paneeleja, joiden teho on 250 wattia, eli meillä on noin 1 kilowattipiikin kokoinen järjestelmä. Ja täydellä auringonpaisteella ajatellaan, että järjestelmä syöttää 1000 wattia verkkoon, eli toimii silloin maksimitehollaan. Ja sitten kun tarkastellaan sitä varjostusta, eli käytännössä yhden paneelin reuna varjostuu, jolloin sitten se ohitusdiodi toimii ja estää sen, että se koko järjestelmän tuotto ei putoa nollaan. Eli nyt kun ohitusdiodi toimii, niin tällä 1000 wattin järjestelmällä saadaan verkkoon tai sitten omaan käyttöön tuotettua 660 wattia. Eli tuo pieni varjostus pudottaa järjestelmän tuottoa noin 1/3 näissä olosuhteissa. Mutta kuitenkin sillä ohitusdiodilla varmistetaan se, että saadaan kuitenkin jotakin hyödynnettyä. Ja varjostuksissahan oleellista on se, että järjestelmä lähtökohtaisesti suunnitellaan niin, että osuvat varjostukset ovat kaikki väliaikaisia ja niidenkin määrä pyritään minimoimaan. Ja ohitusdiodeja on sitten valmistajasta riippuen hieman erilaisia tarjolla markkinoilla. Jos tarkastellaan lähemmin, että mistä ne varjostukset lähtökohtaisesti aiheutuvat, eli katolla olevat läpiviennit, käytännössä savupiiput, IV-kanavien poistot ja niin edelleen ovat sellaisia tekijöitä, joita sieltä katolta saattaa löytyä
ja ne tulee toki huomioida jo järjestelmän suunnittelussa, että niiden vaikutus olisi mahdollisimman pieni. Vastaavasti sitten kiinteät rakenteet seinissä esimerkiksi saattavat aiheuttaa varjostusta ja varjostuksia. Tietenkin riippuu myös siitä, että missä kulmassa aurinko paistaa ja mikä vuoden ja vuorokauden aika on. Ja vastaavasti sitten muita varjostuksen aiheuttajia, eli silloin kun asutaan tiheästi asutulla alueella, niin rakenteiden eri muodot saattavat vaikuttaa tiettyihin pintoihin. Naapurirakenteet, jos ne ovat korkeampia kuin esimerkiksi se oma rakennus, saattaa vaikuttaa siihen järjestelmän varjostukseen ja luonnollisesti sitten kaikki puut, muu kasvillisuus, tolpat ja lisärakenteet. Ja tietenkin kun katolla ollaan ja jos siellä on useampi paneelirivi, niin tietyissä olosuhteissa nämä myös varjostavat sitten toisiaan. Eli pelkästään suunnittelussa joudutaan jo huomioimaan hyvin tarkkaan tämä ympäröivän alueen varjostusten vaikutus. Eli äsken mainitsin, että paneelit voivat vaikuttaa myös tähän varjostukseen, eli silloin meidän täytyy vain suunnittelussa huomioida eri tekijät, eli paneelien pituus ja kallistuskulma ja sitten auringonpaistekulma, jolle voidaan laskea ne etäisyydet ja varmistaa se, että silloin kun tuottaa on, niin paneelit eivät olisi liian lähellä ja varjostaisi toisiaan. Jos vielä tarkastellaan hieman sitä tuotantoa, mikä nyt lähtökohtaisesti on se kiinnostavin tekijä, kun järjestelmän hankintaa mietitään, koska sillä on se suurin vaikutus siihen takaisinmaksuaikaan. Eli tässä on otettu Satakunnan ammattikorkeakoulun paneelijärjestelmästä vuosilta 2011-2014 tuottojen keskiarvo ja ilmoitettu se prosentteina kuukaudessa. Ja tämä on se paneelijärjestelmä, joka on asennettu 45 asteen kulmaan, eli lähes siihen optimikulmaan tällä alueella. Ja nyt jos katsotaan tarkemmin, mille ajalle se tuotto jakautuu, niin maalishuhti, touko, kesä, heinä ja elokuu ovat niitä merkityksellisiä tuottokuukausia, eli yli 70% tuotannosta tulee sitten tältä ajalta. Toki tässä täytyy tuo maaliskuun osuus sitten huomioida vaihtuvana tekijänä, eli silloin vielä tuo lumipeite saattaa vaikuttaa tuottoon ja paistepäivien määrä ei aina ole vakio. Mutta periaatteessa jo näin lähes aikaisilta kevätkuukausiltakin jo tuottoa voidaan saada. Ja sitten taas toinen asia, mitä tulee huomioida, varsinkin kun tehdään simulointeja, niin ne vuodet eivät ole niin sanotusti veljeksiä keskenään, vaan vuosittaisten vaihtelujen osuus eri kuukausilla saattaa olla hyvinkin merkittävä. Eli tähän on otettu vuosi 2012 ja 2013 ja sama järjestelmä kuin edellä, eli tämmöinen 1,26 kilowattipiikin paneelijärjestelmä. Eli vuonna 2013 tuotto oli 17% suurempi kuin mitä vuonna 2012. Ja jos katsotaan vuosien eroa, niin selkeästi maalis- ja huhtikuussa tuotto on ollut 2013 merkittävästi suurempaa kuin edellisenä vuonna, ja vastaavasti sitten taas kesäkuukausina mennään pienempiin eroihin, ja sitten taas syksyä kohden vuosi 2013 ollut edellistä vuotta parempi. Eli yksittäisen vuoden osalta ei voida vielä kovin pitkälle meneviä johtopäätöksiä tehdä järjestelmän tuotosta pidemmällä aikavälillä. Eli siinä oli lyhyt katsaus suuntauksen ja kallistuskulman vaikutuksesta tuottoon sekä asiaa siitä,
miten varjostuksilla on suuri merkitys järjestelmän tuotantoa arvioidessa. Eli näihin asioihin paneudutaan sitten vielä tarkemmin siellä varsinaisessa järjestelmän suunnittelussa, etenkin näiden suuntausten ja kallistusten osalta.